Hei, eikö mitä voitais kuvata? No. Vaalifestivaalin mainoksia. Sille, että hei, tulkaa 8.9. päivää huhtikuuta Hanna ja Paavo vaalifestivaalille Ykäpupiin Toppilaan. Muun muassa Barbo Paavo paikalla. Ja Tuomas Pyykkönen esiintyy. Kaikkea muuta, hirveästi bändejä. Kattokaa tuosta linkistä. Ehkä on linkki. Niin, tuossa. Jos nää sormet. Mä ajattelin, että nää sormet olisi tehnyt niin sillä tulla kivasti. We'll be right back.